Nyt voi tulla kaikkena. Kaikketa. Sitä ei naurattaa. Sena vähän kyllä oli sitä mieltä, että ei. Ehkä kuuluisi välillä vähän Itkeekin. Niin. Harjoitellaan nostamaan esille välissä. Joka suuntaan. Mennään tulle. Se on joissain asioissa Sitten tulee taas jotenkin. sitten se on jossain taas toisaalta sitten se päivästä oikein. Aina voi tehdä uudestaan, aina voi tehdä. Sekään kaikki Niin sä saat mitä päällä nyt hänen biisiseen, niin näet se Maria. Voisi olla